Ja meillä on täällä tänään ja tänä vuonna aivan erityisen suuri syy juhlia, koska meidän armas kaunis isänmaamme Suomi täyttää myöskin tänä vuonna 100 vuotta. Näin hämeenlinnalaisittain ajateltuna se on vähän tuommoinen nousukasmainen ikä ehkä, mutta pikkuhiljaa tämä meidän valtiolaivammekin oppii näköjään kävelemään. Hämeenlinnassa sitä on jo osattu pikkusen pidempään. Tämä kaupungin syntymäpäivätilaisuus on perinteisesti aina alkanut muutamalla seremonialla. Sitten seuraava virallisuus liittyy tähän Hämeenlinnan seutuun. Nimittäin perinteisesti täällä on myös jaettu kotiseutupalkinto ja julkaistu kotiseutujulkaisu. Ja niinpä minä annan nyt sitten puheenvuoron Hämeenlinnan seuralle. Täällä edustajat taitavat olla paikalla. Joo, kiitokset Antti. Mun nimeni on Mikko Hietä ja mä oon Hämeenlinnan seuran puheenjohtaja. Ja kun tässä aikaisemmillakin oli tämmöiset nuoret seuralaiset, niin mäkin toin daamin tänne lavalle. Irja Appelruut on Hämeenlinnan seuran varapuheenjohtaja. Ja meillä on yhdessä ilo ja kunnia tulla luovuttamaan vuotuiset kotiseututeko-palkinnot. Hämeenlinnan seura edustaa tätä kansalaisyhteiskuntaa, kun tämän juhlavuoden teema on yhdessä, niin kaupunki ei tietysti ole pelkästään viranomaispäätöksiä, eikä se ole pelkästään politiikkaa, vaan se on kaikkea sitä, mitä me kansalaiset, tämän kaupungin asukkaat yhdessä saamme aikaan. Ja kotiseutuyhdistykset niin tässä kantakaupungissa kuin niin sanottujen liitoskuntien alueilla edustavat voimallisesti sitä kansalaisten kylien omaa aktiivisuutta, kotiseuturakkautta ja sitä voimakasta tunnetta siitä, että tämä paikka, jossa asumme, on se maailman paras asuinpaikka. Niinpä Hämeenlinnan seura haluaa ylläpitää perinnettä, jossa kiinnitetään huomiota sellaisiin tekoihin, jotka jollain tavalla edistää tämän kotiseudun arvostusta. Se voi liittyä rakennettuun tai luonnonympäristöön, kulttuuriperinnön vaalimiseen tai sen uusintamiseen. Hyvin monenlaisiin kotiseudun arvoa ja merkitystä ylläpitäviin tekoihin. Tänään katsotaan viime vuotta, mitä viime vuonna on erityisesti ollut sellaista, joka ansaitsisi tulla palkituksi. Vuoden kotiseututeko 2016 palkinnon Hämeenlinnan seura on päättänyt myöntää Kalvolan kotiseututoimijoille. Vuonna 1950 perustettu Kalvola-seura toimi aluksi vain 10 vuotta, mutta toiminta pääsi hiipumaan. Yhdistys heräsi uusin voimin eloon vuonna 2010, jolloin Hämeenlinnan kaupunki luovutti Kalvolan kirkon tuntumassa sijaitsevaan Jyvämakasiiniin perustetun kotiseutumuseon Kalvola-seuran hoitoon. Viime vuonna Kalvola-seura julkaisi ensimmäisen oman kotiseutulehtensä. Museo- ja julkaisutoiminnan jatkaminen ja muutenkin aktiivinen yhdistystoiminta on omiaan säilyttämään ja jatkamaan Kalvolan kotiseutuhenkeä. Siksi Kalvola-seuran toimijat palkitaan vuoden kotiseututeosta. Onko Kalvola-seuran edustajia paikalla? Minä huomaan, ja nyt kun minä kaivan taskusta muistilapun, mikäli minulle annetut tiedot pitävät paikkaansa, niin lavalla on entinen ja nykyinen puheenjohtaja, eli Veikko Rantanen ja Antti Mäkinen. Onko juurikin näin? Kunniakirja on tässä. Kiitoksia ja parhainta menestystä kotiseututoiminnan jatkamisen Kalvolassa. No niin, kiitoksia tästä tunnustuksesta. Mä olen Kalvola-seuran puheenjohtaja viime vuoden loppuun asti ja sitten seurassani on tämä Veikko Rantanen, joka aloitti tänä vuoden alussa. Ja kyllähän tämä on Kalvola, silloin kun kunnat liittyy yhteen, niin Kalvolahan oli ainoana se pitäjänä, jossa ei ollut kotiseutuyhdistystä. Ja siinä me ajatteltiin, että ei me kai sen verran huonompia olla kuin muukka, ja me perustettiin 2010 kotiseutuyhdistys. 2011 meillä oli 8 maksanutta jäsentä, ei kovin paljon. Eli tällä hetkellä meillä on yli 10-kertainen jäsenmäärä kyllä sitten, että kyllähän tämä on homma lähtenyt pyöriin. Ja ensinnäkin oli se
museo saatiin, eli se ei ole meidän hallinnassa sekä omistuksessa. Me saatiin pari vuotta sitten vuokrasopimus tehtyä kaupungin kanssa siitä. Eli meillä on esineistö ja se rakennus vuokralla. Eli se on vuoden irtisanomisajalla. Jos sattuu jotakin, ettei olekaan toimijoita, niin me päästään irti siitä. Koska tämähän olisi annettu meille, mutta ei me voitu ottaa sitä. Ja sitten ensimmäinen toimipaikka meillä oli siinä, toimisto oli siinä vanhan kunnantalon alakerrassa. Sitten se on harmi kyllä, sitten se kunnantalo pistettiin myyntiin. Mielestäni se olisi tuo jäädä paikallisten toimien käyttöön, mutta se on nyt ollut ja mennyt. Eli nyt meillä on toimitila siellä vanhalla yläasteella. Siellä on ihan hyvät tilat siellä. Ja sitten seuraava projekti oli sitten tämmöinen tarmokas hanke tuli sitten, eli semmoinen TE-keskus rahoittama hanke. Eli me palkattiin yhdistysavustajia ja sen toimenkuvana oli, että tehdään ensinnäkin lehti ja monta muuta asiaa. Eli silloin se syntyi se ensimmäinen lehti siitä. Se oli 2015 ennen joulua saatiin julkaistua. Ja silloin kun me tehtiin se lehti, me ajateltiin, että siinä menee varmaan 50 vuotta, niin me toinen lehti tehdään. Ja tiesi, kun ruokahalu kasvaa syödessä, niin eli nyt viime vuonna ennen joulua on se toinen lehti kakkososa siitä. Että se on ihan hienoa ja muutenkin tämä on ihan toimiva. Ja mielestäni Kalvolan seura on vakiinnuttanut asemansa ja kiitän näitä kaikkia meidän seuran toimijoita, että tämähän on sitä vapaaehtoista työtä ja että me riittää voimia siinä hoitaa sitä. Ei mulla muuta, että kiitos.